Eskelisen Maria tässä, terve. Aloitin Urjalan kunnan uutena tuottajana viikko sitten. Vastuulleni kuuluu viestintä ja markkinointi, matkailu, kulttuuri sekä esimerkiksi Pentinkulman päivien järjestäminen. Ihan ensimmäisenä päivinä täällä Urjalassa minulle kerrottiin, että täällä hämmästyy ja yllättyy usein positiivisesti. Näihin ensimmäisiin päiviin on mahtunut jo niin hienoja yllätyksiä ja upeita paikkoja, että uskon sen kyllä hyvin, enkä malta odottaa, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Koska olen kuntalaisilla töissä, otan mielelläni vastaan palautetta, ideoita, kehitysehdotuksia. Minut tavoittaa kunnantalolta tai vaikka sähköpostitse maria.eskelinen@urjala.fi. Toivottavasti nähdään pian.